Hyvä, kiitoksia. Mennään seuraavaan teemaan. Sosiaalinen Eurooppa. Ja otetaan nyt vähän tämmöinen yleispoliittisempi kysymys ensin. Millaisia reseptejä teillä olisi Euroopan ja tietysti erityisesti Suomen työllisyyden kohentamiseen, erityisesti tässä nyt haastavassa taloudellisessa tilanteessa, niin tämmöinen napakka lääke jokaiselta, että millä päästään, ja kenties korostaen sitä eurooppalaista tasoa, että mitä EU-tasolla on tehtävissä työllisyyden kohentamiseksi. Ja lähdetään liikkeelle nyt sieltä Juhana Suoneimesta. Joo, tämä sosiaalinen Eurooppahan on ollut yksi 3 Green New Dealin eli Euroopan vihreiden vaaliohjelman teemoista. Ja kyllä mä itse nostaisin yhtenä asiana tämän yhtenäiset työaika- ja työolo- ja palkkapolitiikan kaikkiin Euroopan maihin. Eli ei olisi Euroopassa omaa tämmöistä tavallaan halpamaata, missä voidaan polkea työaika-asioita ja palkkoja. Työllisyyspolitiikka aika pitkälle kansallista politiikkaa on. Meillä on kansallisesti erilaisia tilanteita ja siinä mielessä tätä ei katselisi vain eurooppalaiselta tasolta. Mutta jos jotakin eurooppalaiselta tasolta katsoo, niin eurooppalaisista nuorista iso osa on työttömänä. Ja nuorisotyöttömyys on siinä mielessä erityisen vakava työttömyyden laji. Kaikki tietysti muutkin on vakavia, en yhtään halua vähätellä mitään, mutta jos nuorena oppii työttömyyteen sitaateissa, niin se voi jäädä päälle. Ja siinä mielessä voisi yhteisillä eurooppalaisilla ratkaisulla purkaa sitä eurooppalaista nuorisotyöttömyyttä, vaikkapa sivukuluja laskemalla nuoria työllistettäessä. Yleensä taloutta elvyttävässä politiikassa ja työllisyyspolitiikassa käytetään kaikenlaisia keinotekoisia keinoja ja kaikenlaisia poppakonsteja. Ne ovat yleensä hirveän lyhytvaikutteisia. Ainoa tapa lisätä Euroopassa hyvinvointia on luoda sellaista politiikkaa, jossa työnteko kannattaa, jossa yrittäjäisyys kannattaa, missä ei ole liian paljon turhia sitovia sääntöjä, jotka estävät yritysten toimintaa, ja myös sitä, että entistä lujemmin esimerkiksi kontrolloitaisiin antitrustia ja monopolilakeja, jotka esimerkiksi meillä Suomessa aika paljon vaikuttavat meidän ruoan hintaan, jossa 2 suurta tukkuliikettä, tukkutrustia määrävät sekä tuottaja- että kuluttajahinnat. Euroopassa on paljon hyviä asioita. Esimerkiksi tämä on yksi asia, missä me voisimme tehdä niin kuin EU todella haluaa. Minäkin kannatan tässä nuorisotyöttömyystilanteessa, että myös EU ottaisi asiaan kantaa, mutta muuten kyllä kannatan sitä, että työllisyyspolitiikka edelleen on kansallisella tasolla. Emmehän me voi sopia samoista palkoista, jos meillä on erilainen verotus ja erilainen ruoan hinta. Ja jos me taas koko verotuksen mullistamme, niin se muuttaa koko meidän perustuslakijärjestelmä, kun meillä on ihan toisenlainen. Meidän esimerkiksi tämä kuntien tuloverotusoikeus on Pohjoismaissa ainutlaatuinen. Se on jo sellainen remontti, että siihen ei näillä näkymin olla menossa. Mutta mitä sitten Suomessa pitää tehdä? En kuulu niihin yltiöliberalisteihin, jotka odottaisivat tässä nyt vain markkinoiden toimia, vaan nimenomaan tämän nuorisotyöttömyyden takia nyt julkisen sektorin on panostettava työpaikkoihin. Edellinen lama osoitti meille, miten sitkeä pitkäaikaistyöttömyys, millainen ongelma se on, varsinkin jos se kohdistuu nuoriin. Tietysti nyt ehkä jonkun verran tilannetta tulevina vuosina helpottaa se, että ensi vuonna Suomessa ensimmäisen kerran koko työ ja koko historiamme aikana poistuu työelämästä enemmän väkeä kuin tulee uutta tilalle. Mutta tämä on vasta muutaman vuoden kuluttua vaikuttava tilanne ja nuorisotyöttömyys on tässä ja nyt. Joo, kun Suomi liittyi Euroopan unionin jäseneksi 1995, niin Suomessa oli varsin korkea nuorisotyöttömyys. Silloinkin Euroopan unioni huomautti asiasta, antoi Suomelle rahaa asian kuntoon hoitamiseen nuorisotyöpajojen muodossa. Näitä nuorisotyöpajoja oli ennen liittymistä muutamia, liittymisen jälkeen satoja. On valitettavaa, että kokoomus on halunnut puhua näissä vaaleissa vain ulkopolitiikkaa ja Alexander Stubb on muun muassa sanonut, että sosiaalipolitiikka ja tähän liittyvät asiat ei kuulu Euroopan unionin vaaleissa keskusteluun, mutta Euroopan unionilla on välineitä
työllisyyden vähentämisen tukemiseksi, näiden kansallisten toimien tukemiseksi. Tämä nuorisopajatyötoiminta on yksi esimerkki siitä. Euroopan unionilla on sosiaalirahasto, jota käytetään pääasiallisesti työllisyyttä tukeviin toimiin. Tämä pitää muistissa, että kysymys on myös työllisyyskysymyksistä, kun äänestetään Euroopan unionin vaaleissa. Joo, sosiaalipolitiikka ja työllisyyspolitiikka eivät siis suoraan kyllä kuulu EUn tekemisiin, niin kuin tässä on tullut esiin. Mutta sillä tavalla jatkaisin tuosta Jennyn jutusta, että mun mielestä on hirveän tärkeää se, että EU asettaa sellaisen mielipideilmaston monesti jäsenmaihin siitä, että miten näissä asioissa, miten talouspolitiikassa toimitaan ja millä periaatteella, mitkä ne on ne arvovalinnat siellä taustalla. Ja niissä asioissa EU:ssa voisi ikään kuin muuttua ääni kellossa. Työllisyys- ja sosiaaliasioissa esimerkiksi on jo pidempään EU:ssa ollut sellainen periaate kuin joustoturva, joka nykyisessä asenneilmastossa on tarkoittanut lähinnä sen jouston korostamista ja siis tarkoitetaan sitä työntekijäjoustaa. Niin jospa se ääni nyt muuttuisi kellossa sillä tavalla, että korostettaisiin siinä käsitteessä enemmän sitä turvaa. Ja nyt tehtäisiin aivan erilaiset ratkaisut kuin 90-luvun laman kourissa. Ei säästettäisikään jokaisesta palvelusta ja ei leikattaisi varsinkaan nuorison palveluja ja mielenterveyspalveluja, vaan satsattaisiin sinne julkiseen sektoriin ja samalla tuotaisiin työpaikkoihin lisää turvaa niin, että se toisi toisenlaisen tuloksen. Pieni kommentti, Eva-Riitta Siitonen. Kokoomuksen eurooppalainen puolue, joka on oikeisto, keskusta-oikeistolainen kansanpuolueiden liitto EPP, on ohjelmaansa kirjoittanut nimenomaan tämähän EU-vaaliohjelmaan sosiaalisen Euroopan. Ja uskon, että ulkoministerimme Alexander Stubb on tästä hyvin tietoinen. Häntä nyt taidettiin tässä aika tarkoituksenmukaisella tavalla kommentoida. Enempää en sano, mutta yleensä silloin kun vedotaan johonkin henkilöön, niin vedotaan niihin, jotka on paikalla puolustamassa.